Moi! Tänään meillä on liuta leffoja, eli jopa 6 Ensi-ilta-elokuvaa tarjolla, plus lyhyt katsaus Rakkautta ja anarkiaa -leffafestivaaliin. Aluksi kerromme leffasta nimeltä Snowden, joka oli tämä tietovuotaja kaveri, muistathan. Sitten meillä on suomalainen leffa tyttö nimeltä Varpu, ja saamme kuulla myös tekijöiden haastatteluja. Love and Friendship on Jane Austen filmatisointi, joka kertoo kauniista, mutta epäonnisen rahattomasta 35-vuotiaasta leskestä Leili Susan Vermonista. Dokumenttielokuva Sodan murtamat kertoo sodan kauheuksista. Tuli merellä on paljon hyvää kiitosta ja arvosteluja ja palkintoja kerännyt elokuva. Lopuksi katsomme lännen leffaa nimeltä Magnificent Seven, jossa näemme paljon elokuvatähtiä. Hypätään tietomurtojen maailmaan. Snowden, ole hyvä, kerro meille kaikki. Best I can tell, you've been walking around two broken legs for weeks. When do I go back? You ever again land on those legs of yours, those bones will turn to powder. Plenty other ways to serve your country. You wanted to be special forces? Yes, sir. Why do you want to join the CIA? I'd like to help my country make a difference in the world. The average test time is 5 hours. I'm done, sir. It's been 40 minutes. 38 minutes. What should I do now? Whatever you want. The deputy director of the NSA offered me a new position. Can you tell me anything about it? You know I can't. Find the terrorist in the internet haystack. You're making people very happy. Thank you. You ready for a little action? Oh, this looks cheesy. How is this all possible? Think of it as a Google search, except instead of searching only what people make public, we're also looking at everything they don't. Emails, chats, SMS, whatever. Yeah, but which people? The whole kingdom, Snow White. The NSA is really tracking every cell phone in the world. Most Americans don't want freedom. They want security. Except people, they don't even know they've made that bargain. Are they watching us? There's something going on inside the government that's really wrong, and I can't ignore it. I just want to get this data to the world. Hey. I feel like I'm made to do this, and if I don't do it, then I don't know anybody else that can. This is everything I have. They're gonna figure out what I've done. Did you access an unauthorized program? The government knows that we have these documents now. Oscar-palkittu ohjaaja Oliver Stone tarttuu nyt 2000-luvun kenties kiehtovimpaan tositarinaan. Edward Snowden on ristiriitainen hahmo, joka paljastaa Yhdysvaltain kansallisen turvallisuuspalvelun järkyttävät laittomat valvontatoimet, minkä jälkeen hänestä tulee yksi maailman etsityimmistä miehistä. Paljastuksillaan Snowden avaa koko maailman silmät, mutta sulkee samalla oman tulevaisuutensa ovet. Pakomatkallaan hän joutuu luopumaan urastaan, tyttöystävästään ja kotimaastaan. Jotkut pitävät häntä sankarina, toiset petturina. Näkökulmasta riippumatta tämä eeppinen tarina siitä, miksi Snowden aloitti taistelun totuuden puolesta, keitä hän jätti jälkeensä ja miten hän onnistui hankkeessaan, on yksi vuoden jännittävimmistä elokuvista. You're looking at a possible death sentence. I can't turn back from this. Watch yourself. We are running out of time. They're gonna come for me. They're gonna come for all of you too. Elokuva tempaa mukaansa alussa, mutta jossain vaiheessa ote kirpoaa, sillä hyppely menneisyyden ja nykyisyyden välillä oli minusta huono ratkaisu. Tarina etenee ja katsoja peilaa ikään kuin vaistomaisesti, mitä oli tapahtunut todellisessa elämässä ja miten se oli uutisoitu. Leffa antaa Snowdenista aika ruusuisen kuvan. Toisaalta mies paljasti väärinkäytöksiä ja toisaalta rikkoi lakia. Missä vaiheessa kansalainen voi rikkoa lakia? Silloinko kun tuoda totuus esiin? Nykyään Snowden asuu Venäjällä, jossa hän on tietojeni mukaan myös arvostellut sikäläistä systeemiä, eli kun valtio valvoo omia kansalaisiaan. Täytyy vain todeta, että rohkeutta mieheltä ei näytä puuttuvan, kun arvostelee turvapaikan antanutta maata.
Elokuvassa ajattelemisen aihetta antaa se, että jos valvonta ja isoveli valvoo järjestelmät menevät liian pitkälle, ollaan kohta tyranniassa, eli pieni joukko hallitsee kansaa. Onko tämä demokratiaa? No nyt tämä menee poliittiseksi, joten ei siitä sen enempää. Snowdenista on tehty myös dokumentti, joka valaisee asioita, jos aihe kiinnostaa. Snowden elokuva on ajatuksia herättävä ja katsottava. Joskaan ei nappaa kymppiä, tähtiä annan Snowdenille. Kun uusi ihminen syntyy. Onks mun isän näköinen? Miksi sä siitä kyselet? Hän on vapaa. No, mitäs tykkäsit? On se aika semmonen nössö. Hän itkee, nauraa. Varpu, patsiköiden. Ei tarvi. Tää on mun pikabussimatka ennen kuin muut se saa sen kortin. Eikö sun isä vois niinku joskus hakea sua? Pois sieltä tullu sun viereen. Hän innostuu. Tyttö nimeltä Varpu kertoo 12-vuotiaasta Varpusta, Linnea Skog, joka on jo kovaa vauhtia matkalla kohti aikuisuutta, ja äidistä Paula Vesala, joka ei halua kasvaa isoksi. Varpu asuu kahdestaan äitinsä kanssa, eikä ole koskaan tavannut isäänsä. Eräänä iltana Varpu saa tarpeekseen ratsastuskavereistaan ja äidistään. Hän varastaa auton ja ajaa ylös pohjoiseen etsimään isäänsä, Lauri Maijala, josta tietää ainoastaan nimen. Isä ei kuitenkaan ole aivan sellainen kuin hän olisi odottanut. Kohtaaminen isän kanssa laukaisee Varpun ja Sirun elämässä jotakin, mikä saa heidät molemmat ymmärtämään paikkansa suhteessa toisiinsa ja maailmaan. Katsotaan tähän väliin tekijöiden haastattelut. Mä esitän tässä elokuvassa Varpu-tytön äitiä Sirua ja sitten tytärtäni esittää sitten Linnea Skog. Minusta se oli erittäinkin uskottava tämmöinen yksinhuoltaja rooli siinä, että valmistaudutko miten siihen tätä roolia vasten, teetkö taustatyötä tai? Siis mä oon itse tietenkin yksinhuoltaja äidin tytär ja sitten monimuotoisesti valmistauduttiin yhdessä. Meillä oli muun muassa harjoitusjaksoilla tämmöistä kontakti-improvisaatiota, että etittiin sellaista, niin kuin, että on hyvä olla lähekkäin ilman, että puhutaankaan mitään. Ja mistä tämä idea tuli tähän elokuvaan? No siinä on semmoisia niin kuin omakohtaisiakin asioita aika paljon, että Varpun kanssa jaan sen asian, että olen itse elänyt aina kaksistaan niin kuin äidin kanssa. Että tarina ja henkilöt ovat fiktiivisiä, että olen pureutunut sitten semmoiseen niin kuin tavallaan semmoiseen tunteeseen, mikä sitten tässä elokuvassa on esillä, että jolloin niin kuin äidin voimat on aika vähissä ja siellä jotenkin niin kuin vähän nämä vanhemman ja lapsen roolit vaihtaa paikkaa. Ja fiktiivistä tässä on sekin, että Varpu lähtee etsimään isänsä ja hänellä on mahdollisuus isänsä kohdata, vaikka isä ei ehkä ole ihan sellainen kuin mitä hän kuvitteli ensin mielessään. Ja oma kokemukseni tai oma taustani on se, että mun isä kuoli, kun mä olin vauva. Et tässä sitten tavallaan sitten elokuvan tekijä on voinut fiktion keinoin niin kuin elää todeksi tällainen kohtaaminen. Mut sitten samaan aikaan toki niin kuin katsojalla on vapaus niin kuin tulkita elokuvaa ja kokea elokuva sitten ihan omalla tavallaan, että se ei ole kuitenkaan tarina minusta. Miten sä päädyit tähän elokuvaan? No mä oon just Minna Sorvo ja mä oon ollut monessa koekuvauksessa ja sit mä oon ollut just liian vanha tai liian nuori. Sitten tää tyttö nimeltä Varpu koekuvassa tuli ja Minna oli silleen, että vielä olisi yksi, että jos tulee kokeilemaan. Silloin mä olin vähän jo kyllästynyt, kun mä mietin, että en mä silti saa sitä. Sitten mun iska oli silleen, että please, että mennään vielä yksi. No mä menin sitten vielä, sitten mulla oli vähän huonontunut, että menikö tää nyt hyvin vai ei. Sitten tulikin sitten viesti, että toisen kerran voisi tulla koekuvauksiin. Sitten sen jälkeen niin oli niin, että oli äitien koekuvaukset. Ja silloin Selma kertoi mulle, että kun mä olin siinä vastanäyttelijä, että sitten Selma sanoi, että nyt se varmaan, että kyllä sä oot siinä joka on Varpu.
Onko sinulla millaista taustaa näyttelemisestä? Oletko näytellyt aikaisemmin missä? No mä oon ollut tosi pienessä roolissa Robassa ja niin kuin se pari repliikkiä ja sitten mä olin silleen. Mutta mä oon elänyt tavallaan teatterissa, että isä on näyttelijä ja mun vaari on näyttelijä, niin mulla on aika silleen, että ihan pienessä saakka on ollut teatterissa nähnyt näyttelimestä ja vaari on ollut monessa elokuvissa, niin sitten on ollut siinä tavalla niin kuin nähnyt niitäkin. Tää kannattaa nähdä näinä hyvin kovina ja kovien arvojen ja jotenkin niin kuin matemaattisesti ratkaistujen yhteiskuntamallien ja yhteiskunnassa, niin tässä on niin roppakaupalla humanismia tässä näin. Ja tässä on ihmisiä, jotka ovat niin pieniä, että niistä kasvaa valtavan suuria yksilöitä. Ja ymmärretään, että meistähän nämä ihmiset, tämä yhteiskunta koostuu. Ei mistään markkinaliberalismista tai mistään. Että niin, tämä on niin pienen ihmisen asialla, että nämä pienet ihmiset ovat jo valtavan suuria. Se oli hienosti sanottu. Opetellut ulkoa. Kyseessä on ihan huikea suomalainen elokuva, joka on kaikin puolin käsikirjoitukselta, siis koko tiimin ammattitaito, niin mä siis tosiaan näin tän tänään ensimmäisen kerran. Ja sit on edelleen vähän tässä tunnekuohujen vallassa, mutta pitää mennä katsomaan. Se on pienen tytön kasvutarina. Ja ehkä myös hänen äitinsä kasvutarina ja se kyllä koskettaa, tai se on niin kuin monenlaisen ihmisen tarina. Näin on. Monen kohtalon. Ja siistiä oli myös kuulla sitä musiikkia, eli kuinka paljon sä oot säveltänyt tähän musiikkia, ootko kaikki vai? Joo, eli siis minä ja Jori Söyrys ollaan sävelletty, äänitetty, soitettu, tuotettu tuo elokuvan musiikki. Ainoa poikkeus on elokuvassa kuultava Pekka Strengin biisi, joka me ollaan sitten versioitu ja sovitettu uudelleen. Se oli Selman toive. Että ne sävellyshommat alkoi sitten vasta, kun kuvaukset oli ohi. Ja päättyi vasta oikeastaan sitten se työstäminen kesäkuussa, kun leffa tuli valmiiksi. Lisätä ihmisten semmoista armollisuutta itseään ja myös kanssa ja leijää kohtaan semmoisella niinku ihan ratkaisevallakin tavalla. Mun mielestä pitää mennä katsoa, että tää on tosi hieno tää niinku tarina tässä elokuvassa. Semmoa, kun mä luin sen tekstin, mä olin ihan silleen, että tästä tulee hyvä. Varpu on kadonnut. Kuka ei nähnyt sitä? Mä vaan teen kaiken väärin ja mä oon paska ihminen. En mä niin sanonut. Musta on tosi hauska, kun me ollaan ne jotenkin samannäköisiä. Tiesitkö, että tyttö nimeltä Varpu on lyhyt elokuvallaan Oscar-ehdokkuuden saavuttaneen Selma Vilhusen esikoisnäytelmä elokuva, joka on mielestäni varsin onnistunut sellainen? Tyttö nimeltä Varpu kertoo hienosti tarinan yksinhuoltaja perheestä ja pääosaa esittävä Linnea Skog tekee aivan mahtavan roolin. Tästä tytöstä kuullaan vielä tulevaisuudessa, sillä ei heti tule mieleen toista 12-vuotiasta, joka pystyisi tällaiseen suoritukseen. Elokuvan hahmot ja tapahtumat etenevät mukavasti ja äidin sekä tytön roolit menevät mukavasti sekaisin, joka herättää hilpeyttä katsojassa. Aivan täyskymppi elokuva ei kuitenkaan valitettavasti ole, mutta aika lähelle päästää. Ja siksi näytelmä elokuva saa tähtiä. Seuraavaksi saamme kuulla Rakkautta ja anarkiaa -leffafestarin taiteellista johtajaa Pekka Lanervaa. Joo, no siis tää on jo 29. kerta, kun tää festivaali järjestetään Suomessa ja tää on luonnollisesti kasvanut vuosien mittaan aika paljon, että meillä oli viime vuonna yli 62 000 kävijää ja tavoitellaan jotain samanlaista lukua. Ja nyt me ollaan täällä Kinopalatsissa, joka me on valloitettu melkein kokonaan tänä vuonna viikoksi, eli me ollaan täällä 7 salissa kaiken kaikkiaan. Ja sitten meillä on myös uusia teattereita, kuten Savoiteatteri, joka on nyt laittanut elokuvavälineensä ihan uuteen ehtaan kuntoon ja siellä on todella upea katsoa leffoja.
ja se on varsinkin sitten vielä meidän festivaalin päätösviikon loppuna niin todella aktiivinen paikka. No, jos haluaa lähteä tänne leppoihin, niin onko nämä kalliimpia vai halvempia kuin normaalit elokuvaliput? No, me ollaan vielä sen verran armollisia, että me pyydetään vain 9 € per näytös, ja sitten meillä on sarjalippua ja tällaista kaikkea käytössä, että ne löytyy tuolta meidän nettisivuilta. Meillä on aika paljon yleisöä, joka arvostaa sitä edullista hintaa sen takia, että he käy niin paljon elokuvissa. Että tässä kun festivaali alkoi, niin oli lipputiskillä monia, jotka varaili tuommoista 20-30 elokuvanäytöstä tälle 10 päivän ajalle, ja se on jo aika kunnioitettava saavutus. Et esimerkiksi tänään perjantaina meillä on Savoissa yhtenä päänäytöksenä, Rakkautta ja anarkia -gaalanäytöksenä, romanialaisen Kristian Mungion uusi elokuva, joka esitettiin ensimmäistä kertaa maailman ensillessään Cannesin festivaaleilla. Ja se kertoo romanialaisesta nykypäivästä ja siihen liittyvästä sitten korruptiosta, joka on yksi suurin ongelma varsinkin Romaniassa ja monissa muissakin Itä-Euroopan maissa, jotka on vasta liittynyt EU:hun. Se on aika selkeä esitys siitä, että korruptio ei ole mikään helppo asia. Se on niin syvälle pureutunut aina yhteiskuntaan, että sen kitkeminen on aikamoisen mahdotonta useinkin, mutta onneksi löytyy ihmisiä, jotka jaksaa yrittää. Mutta ensi vuonna on sitten 30. kerta, niin onko se semmoinen juhlavuosi sitten? Joo, no kyllä me on vähän valmistauduttu juhlavuoteen ja siihen tietysti satsataan vähän eri tavalla ja pidetään tietysti yllätyksenä vielä, mitä tulee tapahtumaan, mutta totta kai täytyy juhlia ja sitten se vielä sattuu samalle vuodelle kuin elokuvan 100-vuotisjuhlavuosi, niin se on erityinen syy juhlia sitten kaiken kaikkiaan. Mutta se on hyvä huomata, varsinkin tämän vuoden festivaalilla meillä on tosi paljon kotimaista uutta elokuvaa ja siinä huomaa kyllä sen, että varsinkin kotimainen leffa on erittäin hyvässä kunnossa tänä vuonna ja varmaan vielä paremmassa tulee olemaan ensi vuonna. Seems Lady Susan will finally visit. Lady Susan Vernon. That woman's a fiend. Congratulations on being about to receive the most accomplished flirt in all England. Excuse me for arriving this way. What a delightful family pose. Mrs. Cross has come with me as my companion to pack and unpack. And as there's a friendship involved, I'm sure the paying of wages would be offensive to us both. My brother-in-law is very rich. In one's plight, they say, is one's opportunity. Whit Stillmanin hilpeä Jane Austen filmatisointi Love and Friendship kertoo kauniista, mutta epäonnisen rahattomasta 35-vuotiaasta leskestä Lady Susan Vermonista, joka ei kaihda keinoja suhatessaan seurapiireissä tarkoituksenaan kivuta ylöspäin sosiaalisella ja taloudellisella arvoasteikolla. Kun manipuloinnin mestarina saapuu edesmenneen puolisonsa suvun tiluksille Churchilliin, alkaa sana kesken kevytkenkäisyydestä kiiritä kulovalkean tavoin ja kyseenalaisessa maineessa oleva Lady Susanin läsnäolo sähköistää hetkessä kunniallisen yhteisön ilmapiirin. Elokuva perustuu Jane Austenin kirja romaaniin Lady Susan, joka on julkaistu suomeksi nimellä Tahto ja toiveet. Niin, isä oli siis juuri täyttänyt 19. Mun mielestä sieltä ei kukaan ole terveenä tullut takaisin. Herkkä ihminen. Ei kestä niin suurta taakkaa. Diagnoosi. Sielusyntyinen reaktio on vakava neuroosi. Ne ei ole pystynyt palaamaan siihen sodan jälkeiseen todellisuuteen. Sodan murtamat elokuva vie suoraan kaaokseen, tykistökeskityksiin ja sodan kauheuksiin, jossa nuoret miehet järkkyivät. Pahinta ei ollut väkivallan kohteena oleminen, vaan osallistuminen väkivallan toteuttamiseen. Elokuva keskittyy nuorten rivisotilaiden ja heidän lastensa kokemuksiin. Nuorin kertojista tiivistää isän lähteneen puolustamaan rauhaa, mutta toikin sodan mukanaan kotiin. Toinen kuvaa, kuinka hänen oli pakko selvittää isoisänsä väkivaltaisuuden syyt. Muuten seurauksena olisi ollut oma tuhoutuminen. Sodan murtamat elokuva on ääni rohkeiden lapsien
Se antaa katsojille luvan tunnistaa ja tunnustaa, että oma isä tai iso isä ei ollutkaan ainoa, joka meni rikki. Vi erano imbarcate 250 persone e fino ad ora sono stati recuperati 34 corpi, mentre i soccorritori hanno strappato dal mare 206 naufraghi. Elokuvan keskushenkilö on kalastajaperheen poika Samuele, joka asuu saarella, meren keskellä. Hän käy koulua, ampuu ritsalla. Kaikki kuten kuka tahansa 12-vuotias. Gianfranco Rossi vietti saarella vuoden kameransa kanssa ja teki mitä puhuttelevimman elokuvan tämän hetken Euroopan pelottavimmasta tai polttavimmasta teemasta pakolaiskysymyksestä. I have need of a man with your qualification. I'm not for sale. I'm a duly sworn warrant officer. We need your help. We're decent people being driven from our homes. Slaughtered in cold blood. So you seek revenge? I seek righteousness. But I'll take revenge. We're looking for some men to do a job. Is it difficult? Impossible. I need more than a few to help us fight. How many you got so far? And allow me to show you something. I believe that bear is wearing people's clothes. Since we are bonding. Quite a batch of strays. You tell your boss if he wants in town, come see me. Why are you here fighting someone else's fight? These people deserve their lives back. Take the damn shot. That Undertaker's gonna get some business out of this deal. This is not going to end well. You gotta hate what you're firing at! How many men you say? Ross Creekin kaupunki on teollisuuspomoa Bartholomew Bogueyn tiukassa, jopa tappavan tiukassa otteessa epätoivoiset kaupunkilaiset hakevat turvaa seitsemältä lainsuojattomalta, joiden joukossa on palkkionmetsästäjä, uhkapelaaja, palkkamurhaaja. Kun seitsikkö valmistautuu väkivaltaiseen tehtävänsä, he huomaavat taistelevansa myös muun kuin pelkän palkkion takia. Leffa-uutisista morjens. Mission Impossible 6, palkkariidasta ratkaisuun. Tom Cruisen tähdittämästä Mission Impossiblesta on jälleen kaavailtu uutta jatko-osaa. Aiempien tuotosten yhteen laskettu tuotto hipookin jo huikea 3 biljoonaa. Tästä syystä Cruise tuntikin paikkansa päähenkilönä olevan erittäin arvokas, ja elokuvan kuvaukset jouduttiin keskeyttämään, kunnes Cruise ja tuotantoyhtiö Paramount Pictures pääsisivät yhteiseen sopimukseen palkasta. Joko rakastit tai vihasit Tom Cruisea, niin yksi asia on hyvin selvä. Harvat ihmiset ovat pystyneet laatimaan myyntihittejä yhtä kauan kuin hän. Viimeisimmän tiedon mukaan palkasta on päässyt sopuun ja kuvaukset käynnistyy uudestaan 2017 keväällä.
Nyt alkaa loppu häämöttää, mutta ensi kerralla mielenkiintoinen poika- ja petoelokuva, joka etenee yhdistelmänä viidakkokirjaa sekä Karate Kid-tyyppistä mestari- ja oppipoika-asetelmaa. Sitten meillä on visionääriohjaajan Tim Burtonin uusi fantasiaseikkailu, neiti Beregrinen koti eriskummallisille lapsille, joka perustuu samannimiseen menestyskirjaan ja vie mukanaan unohtumattoman elokuvaelämykseen. Ensi viikkoon, moi!